Tervetuloa ProRadan perehdytykseen. Urakkana Nurmes vaihteen V032 uusiminen. Minä olen Risto Valovuo. Mitä tehdään? Nurmeksen vaihteen V032 ja vaihteeseen liittyvien raideosuuksien uusiminen suunnitelmien mukaisessa laajuudessa, turvalaitetöineen täysin valmiiksi sekä kuivatusrakenteiden rakentaminen suunnitelmien mukaisesti. Aikatauluna. Urakka pitää olla täysin valmis 15.11.2003, mutta suurin osa töistä tehdään viikolla 40. Miksi tehdään? Kulumisesta ja kiskovaurioista johtuva vanha vaihde vaihdetaan uutena. Rautateiden turvallisuuden parantaminen. Turvallisuuteen liittyen on reikäjuustomalli. Yksilön asenteella teoilla on merkitystä onnettomuuksien välttämiseen. Tämän lisäksi olosuhteet, välineet, ympäristövalvontajärjestelmä, organisaatio pitää olla kunnossa. Ketkä tekee? Tilaajan organisaatio, tilaajana Väylävirasto Ari Hämäläinen, valvontajakonsultti Kimmo Reinikan Ramboolilta, turvallisuuskoordinaattori Teemu Laitinen Ramboolilta. ProRadan organisaatiossa projektipäällikkönä Sami Lahtinen, vastaavana työjohtajana hitsausmestarina Seppo Mustola, työsuojelupäällikkönä Sami Lahtinen, laatupäällikkönä Risto Valovuo, työjohtajana Tomi Huuhka. Töissä pääsääntöisesti 1-2 työryhmää. Missä tehdään? Urakka-alueena Nurmeksen liikennepaikka KP7 Karjalan rata. Työtä tehdään pääraiteella ja sivuraiteella. Siinä on kuva vaihdettavasta vaihteesta. Paikalle löytää kirjoittamalla navigaattorin Tavarasatamantie Nurmes. Muut alueella työskentelevät urakka-alueella saattaa olla muita toimijoita. Kunnossapitäjänä on Desti ja Rail. Pyritään hyödyntämään totaalikatkoa raiteilla mahdollisuuksien mukaan. Henkilökohtaiset suojaimet ja varusteet, hyväksytty suojakypärä, tarvittaessa otsalamppu, henkilökortti näkyvissä, kortissa valokuva, yritys, veronumero ja mahdollisesti merkintä turvapätevyydestä. Hyväksytty standardin mukainen suojavaatetus vähintään toista luokkaa, oranssi vain turvamiehellä. Työhön sopivat suojakäsineet, turvajalkineet, jotka tukevat nilkkoja, muita mahdollisia suojaamia turvallisuussuunnitelman mukaan on silmä, kuulo, hengitys ja polven suojaimet. Miten tehdään? RSU-reuna on yksi raiteisilla osuuksilla 2,5 metriä ulomankiskon reunassa tai sähkörattapylväslinjan sisäreuna. Raiteiden välissä RSU on sama kuin aukean tilan ulottuma atu. Ratatyöluvilla tehtävät työ- ja työvaiheet. Aina kun työskennellään RSUn sisällä sallittu nopeus yli 140 konetyö RSUn sisällä. Aina kun työskentelyllä voi olla vaikutusta radan vakavuuteen, aina kun työskennellään sillalla tai tunnelissa. Turvamiehellä tehtävät työ- ja työvaiheet, kaivinkone turvattavan raiteen RSUn ulkopuolella sallittu nopeus 140 tai alle, ei vaikutusta radan vakavuuteen, halutaan varmistaa, että kone ei vahingossakaan käynyt RSUn sisään. Käsin tehtävät työt RSUn sisällä 140 km tunnissa tai sitä alemmilla nopeuksilla. RSUn ulkopuolella tehtävät työt. RSU merkitään työkohteettain, ettei vahingossakaan ajauduta RSUn ulkopuolella. Jos ei varmuutta, tarkistakaa turosta. Varoittavat raiteet radalla. Radan turvalaitteet, raidevirtapiirit, paliisit, kaapelit, akselilaskijat, radan merkit ja vaihteet. Suojattava kiskonun, jaon, vaihdon ja siirtelyn yhteydessä. Sähkörautarakenteet, pylväät, maadoitukset, harukset, kaapelit maan päällä ja alla. Älä oleta kaapelin olevan oikeassa peittosyvyydessä. Kaapelivauriot on välittömästi ilmoitettava työnjohdon käyttökeskukseen ja liikenteen ohjaukseen. Miten tehdään? Työkoneet. Kaikille uusille työkoneille tehdään käyttöönottotarkistus ennen töiden aloittamista. Tarkastuslomakkeita 2 kappaletta, toinen työmaakansioon ja toinen koneeseen. Koneessa oltava CE-merkintä. Lomakkeet voivat olla digitaalisessa muodossa. Tarkastuksen yhteydessä määritetään koneen turvallinen työskentelyetäisyys RSUsta. Tarvittaessa etäisyyttä voidaan tarkistaa työkohdekohtaisesti. Mikäli työlle on määritelty ratatyöstä vastaava, koneella työskentely vain ratatyöstä vastaavan ohjeiden mukaisesti.
Ratatyöstä vastaava on vastuussa työalueensa koneista ja niiden liikkeistä. Jokaisessa työkoneesta on löydyttävä sammutin ja EA-laukku. Kiskojen nousupaikkoihin kiinnitän erityistä huomiota. Työalueen turvalaitteet perustuvat suurilta osin akselinlaskijoiden käyttöön. Kiskoilla liikkuvan kaluston liikkeet ovat suunniteltava siten, että laskijan ylityksessä akselit saadaan kuitattua. Ratatyöstä vastaava sopii menettelystä tarvittaessa liikenteenohjaajan kanssa. Varmistetaan aina ennen purkamista vaihto-osien ja tarvikkeiden yhteensopivuus. Puretaan YV 30-270-1 9,514V puukäsikääntö. Asennetaan tilalle YV 54200N 1.2.9V puukäsikääntö. Liikennöinti viereisellä kiskolla turvataan tarvittaessa turvamiehellä. Jos viereisen raiteen sallittu nopeus on yli 140, otetaan ratatyölupa myös sille. Vaihden nosto, käsittely, porausohjeet, kemikaaliluettelo ja muut työohjeet sekä työpaikalla nähtävissä olevat lainsäädännöt löytyvät Teamsista. Vahingot, vauriot, poikkeamat lähetapiti-tilanteet raportoidaan välittömästi ratatyö vastaavalle työvuoron työnjohtajalle. Tapaturmista läheltäpiti-tilanteessa sekä vakavista vaaratilanteista laaditaan SS-raportti ja tapaukset käsitellään yhteisessä turvallisuustuokiossa. Lähin sairaala on ensimmäisessä kohteessa Nurmeksen sairaala, Poronkyläkatu 1, 75530 Nurmes. Ilmoitetaan myös vauriot kolmannisille osapuolille, kohlut puissa YMS. Toimintaonnettomuuden tapahtuessa. Tiedosto radalle työntekopaikan osoite ennen työn aloitusta. 1. Arvioi tilanne, onko loukkaantuneita, liittyykö onnettomuuteen vaarallisia aineita tai erityinen sähkötapaturman vaara. 2. Varoita raideliikennettä onnettomuudesta ja keskeytä liikenne ilmoittamalla onnettomuudesta liikenteenohjaukseen ja käyttökeskukseen. Yleinen hätänumero on 112. 3. Pelasta loukkaantuneet välittömästä hengenvaarasta. Varoita vaarassa olevia. Rajoita lisävahinkojen syntyminen. Opasta apuperille. 4. Välitä informaatio tapahtumista vuoron työnjohtajalle tai ratatyöstä vastaavalle. Tiedä aina sijaintisi. Työalueen useiden kilometrien alueella varmistu aina ennen työn aloittamista, että olet siellä, missä oletat olevasi. Jos käytössäsi on älypuhelin, asenna siihen 112-sovellus, jotta sinut hätätapauksissa voidaan paikantaa maastoon. Selvitä tärkeät yhteystiedot alla olevasta listauksesta hätätilanteiden varalta. Ja tässä vielä yhteystiedot. Tallentakaa puhelimeenne. Työpäällikkö Sami Lahtinen, vastaava työjohtaja hitsausmestari Seppo Mustola, laatupäällikkönä minä, työjohtajana Tomi Huuhka. Kiitos tarkkaavaisuudesta ja turvallisia hetkiä urakassa. Kiitos.